Satu Mäkelä-Nummela, moniurheilija rentoutuu viimeiset päivät ennen kisamatkalle lähtöä. Miten sä oot viettänyt sun viime hetket kotona? Niin, mäkin oon rentoutunut. Mä oon tehnyt tietysti kaikki kotihommat. Sitten mä vähän surffasin tuolla metsässä. Sieltä viimeiset marjat, ei toki viimeisiä, koska siellä on ihan älyttömästi niitä, niin mustikkaa ja vattua suuhun ja kantarellia löytyi sieltä. Ja nauttinut hyvästä yksinkertaisesta ruuasta, perunoista omista maasta ja voita paksusti päälle. Ootko ehtinyt kisoja katsoa yhtään? Olen. Olen toisella silmällä. Mä oon aina välillä tehnyt siinä ulkona jotakin. Kitkenyt jotakin penkkiä, taas tullut telkkarin ääreen, että missä mennään. Eli ootko saanut kisafiiliksen niin kuin päälle jo? Joo, avajaisenkin mä kattelin. Ja mä ajattelin, että kello kävi yli 12. Mä ajattelin, eikö se marssi kohta ala. Ja mä siinä nuokuin. Ja sitten mä heräsin, kun Suomi oli just mennyt. Sitten mä ajattelin, no ennenpäin mä en sit oikeasti jaksa enää katsoakaan ja siirsin sen oikein funkan puolelle, mutta kyllä näitä urheilutapahtumia. Et eilen ihan katselin skiitin naisten finaalinkin, että olin sattumalta just siinä, että en ollut niin varsinaisesti katsonut aikatauluja, että mitä aikaa tulee. No 4.8. on sun oma kisa. Aha, silloin kun se on. Minkälaista kisaa odotat, kuinka kova tasosta esimerkiksi verrattuna Pekingiin? No kyllä varmasti samaa luokkaa. Sanoisin, että saattaisi jopa, että välttämättä ei 6-8 päästä, mutta skiitti näytti nyt näyttävän, että alle 70 päästiin finaaliin, mutta ei tiedä ja sääkin on aina ratkaiseva ja sitten kun siinä on se iso O-kisat, niin sekin aina vaikuttaa näköjään tuloksiin. Niin, sä oot nyt yhdet O-kisat jo käynyt aikaisemmin. Kuinka erilaista on nyt ollut valmistautua, kun sulla on se kokemus nyt takana? En mä tiedä, ehkä ei valmistautumisessa ole sillä lailla, ei ole mitään, en ole katsonut vanhoja kirjoja, että mitä tein silloin ja mitä nyt on jäänyt niistä tekemättä, vaan sanotaanko näin, että mä oon mennyt ihan mututuntumalla, että minusta tuntuu hyvältä, että tehdään näin ja näin ja sillä periaatteen liikenteessä ja koittanut nauttia kaikista, mitä on tehnyt. Sä oot aikaisemminkin sanonut, että sulla menee kisat monesti vähän niin kuin tulee vähän vuoron perää hyviä ja huonoja tuloksia ja vuosien varrella mennyt tämmöistä aaltoliikettä. Mikäs tuntuma on nyt, minkälainen kisa on tulossa? No sitten mä sanoin, että silloin Pekingiin, niin joka toinen kisa oli semmoinen piikki ja sitten se joka toinen osui sinne Pekingiin, niin nyt mä en olisi lähtenyt katsomaan, että millainen tämä aaltoliike mahdollisesti olisi, mutta silloin se oli tuli niin paljon selkeästi paremmat tulokset, oli 70 tuloksia ne hyvät silloin, se piikki, että ei tiedä, onko tasasta aaltoa vai onko myrskyä, sitä ei tiedä. Onko jotain asioita, missä sä oot mielestäsi erityisesti kehittynyt sitten Pekingin? No, onko mä kehittynyt missä? En mä varmaan ole missään kehittynyt. Yrittänyt kehittää, mutta toi on aika vaikea, toi justi toi niinku korvien välin pitäminen semmoisena tasaisena, että ei tulisi kauhean positiivista ajattelua ja ei voi olla sit negatiivistakaan, että no eihän tästä nyt mitään tule. Semmoisilla rennoilla letkeillä fiiliksillä tästä nyt vaan on puukattava itteensä eteenpäin. Toivotaan sulle oikein rentoa ja letkeitä kisaa. No niin, sitä toivotaan. Kiitos Satu. Kiitos.